tilaisuuteen tai tähän meidän tilaisuuteen SKP-valtuustoryhmän tervehdyksen tuosta kaupungin talolta. Ja nyt kun meillä on tunnuksena täällä pääoman pakkovaltaa vastaan, niin on ilman muuta todettava, että pääoma ja sen pääpuolue kokoomus iskee lujasti myös kuntalaisia vastaan peruspalveluiden osalta. Eli meillä on aika tiukka linja. Kaupungissa on tilaajatuottajamalli käytössä, palveluita kilpailutetaan, ulkoistetaan ja yksityistetään. Ja jopa hyvin tuottavia ja toimivia kaupungin sisäisiä yksiköitä, kuten tietotekniikkayksikkö, keskus, niin se haluttiin myydä ulkopuolisille. Se tuotti 6,7 miljoonan ylijäämän viime vuonna, ja silti se haluttiin yksityistää, pistää yksityisten yritysten käsiin. Eli tilanne on todella hankala tältä osin. Samoin kouluja, pieniä alakouluja halutaan lopettaa, koululaisten matkoja lisätä, sosiaaliasemia karsia, 6 sosiaaliasemasta mennään 3, ja toimeentulotuen asiakkaat, jotka on kaikkein huono-osaisimpia köyhiä, joutuu isossa kaupungissa kulkemaan vain yhdelle sosiaaliasemalle Kantasarvikselle. Tälle on saatava loppu, ja itse olen todella tyytyväinen, että tällaista vastarintaa syntyy, ja olen varma, että SKP-valtuustoryhmä tulee olemaan tällaisessa toiminnassa mukana aktiivisesti, ja olemme iloisia, jos tämä kamppailu lisääntyy.